oikein siunattua pitkäperjantaita teille jokaiselle, tai meille jokaiselle. Ihanaa, kun olette lähtenyt tähän juhlatilaisuuteen. Tänään vietämme ristinjuhlaa. Ja olette todella sydämellisesti tervetulleita, ihan jokainen. Kiitos Jeesus, että sä oot täällä meidän kanssa ja kuljet sydämeltä sydämelle. Tervetuloa myös kaikki, jotka siellä netin ääressä ovat. Sinnekin ihan jokaiselle siunattua pitkäperjantaita. Tai sitten minä päivänä sitten katsookin, niin pitkä perjantai on voimassa. Tänään saamme muistella Jeesuksen kuolemaa ja meillä on ehtoollistilaisuus ja sanassa palvelee Toivo Mäki tuolta naapuriseurakunnasta Vammalasta. Oot sydämellisesti tervetullut. Ja vaimosi myös. Pyydetään siunausta nyt tähän päivähetkeen ja sitten Solina jatkaa muutamalla laululla. Kiitos Jeesus. Kiitos tästä pitkäperjantaista. Kiitos Jeesus, että sä oot antanut itses ruoskittavaksi. Sinä oot vuorottanut veresi niin, että meillä olisi elämä. Me saamme luottaa ja uskoa siihen, että kaikki synnit on anteeksi annettu. Koko maailman synnit on anteeksi annettu. Mutta kiitos Jeesus, että sinä, sun tahtos on, että me otamme vastaan tämän sovituksen viran. Otamme vastaan sen, uskossa vastaan sen, että Jeesus, sä oot kuollut ristillä ja antanut meidän synnit anteeksi. Kiitos Jeesus, että sä oot myös meidän parantaja. Sinun haavioisi kautta me ollaan parannettuja ja saamme ottaa vastaan terveyden. Kiitos Jeesus, että siunaat meitä jokaista tänä päivähetkenä. Siunaat sen sanan, minkä olet Toivon sydämelle laskenut. Kiitos, että hän saa olla välikappaleena ja tuoda sen sanan, mitä sä haluat juuri tälle seurakunnalle tänä päivänä tuleva. Kiitos Jeesus, että siunaat kaikki laulut ja soitot ja Herra, kaikki mitä teemme sinun nimessäsi tänä päivänä, niin siunaat. Kiitos Jeesus, että jäät olemaan meidän kanssa. Amen. Ja Solina seuraavaksi. Otti maljan tuskan verran.
Kasvoi Herran edessä kuin vesa, kuin juuri vesa kuivasta maasta. Ei ollut hänellä komeutta eikä kauneutta. Me näimme hänet, mutta hänellä ei ollut hahmoa, johon olisimme mieltyneet. Hän oli halveksittu ja ihmisten hylkäämä, kipujen mies. Ja sairauden tuttava, jota näkemästä kaikki kasvonsa peittivät. Halveksittu, jota emme minäkään pitäneet. Mutta totisesti meidän sairautemme hän kantoi, meidän kipumme hän kärsi. Me pidimme häntä rangaistuna, Jumalan lyömänä ja vaivaamana. Mutta häntä haavoitettiin meidän rikkomustemme tähden, runneltiin meidän pahojen tekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällään, että meillä olisi rauha, ja hänen haavojensa kautta meidät on parannettu. Kaikki me vaelsimme eksyksissä kuin lampaat. Kukin meistä poikkesi omalle tielleen, mutta Herra pani hänen päälleen kaikkien meidän syntivelkamme. Häntä piinattiin ja hän alistui siihen, eikä suutansa avannut. Kuin karitsa, joka viedään teurastettavaksi, kuin lammas, joka on ääneti keritsijänsä edessä, ei hänkään suutansa avannut. Sorrettuna ja tuomittuna hänet otettiin pois, mutta kuka hänen aikalaisistaan sitä ajatteli? Sillä hänet leikattiin pois elävien maasta. Minun kansani rikkomusten tähden rangaistus kohtasi häntä. Aamen. Tämä on profetia noin 700 vuotta ennen Jeesuksen syntymää. Profetia Messiaasta, Jeesuksesta, Kristuksesta, joka kärsi kaikkien ihmisten syntien tähden. Vanhassa testamentissa ihmiset uhrasivat syntiensä vuoksi tahrattoman karitsan, puhtaan karitsan tai lampaan. Mutta tässä synnitön Jumalan karitsa antaa itsensä uhriksi meidän syntiemme tähden. Hän on karitsa, joka uhrattiin kaikkien ihmisten syntien vuoksi.
Ja tänään vietämme ehtoollista Herramme Jeesuksen kuoleman johdosta. Leipä on murrettu vertauskuvana Jeesuksen ruumista, jota lyötiin haavoille ja uhrattiin meidän edestämme. Niin kuin tässä sanottiin, että hänen haavojensa kautta meidät on parannettu. Ja Matteus 8:17 sanoo, hän otti päälleen meidän sairautemme ja kantoi meidän tautimme. Eli saamme uskoa, että Jeesus voi meidät parantaa ja tahtoo meidät parantaa. Se on Jumalan tahto. Sitä me ei aina tiedetä, että miksi me ei paranneta, mutta siellä perillä kaikki ollaan terveitä. Malja, eli toi viini, kuvaa Jeesuksen verta, joka vuodatettiin monien edestä syntien anteeksi saamiseksi. Kun Jeesus ristiinnaulittiin, hänen kyljensä puhkaisti keihällä ja sieltä vuosi veri ja vesi. Tänä päivänä me voimme kiittää Jumalaa siitä, että hän antoi poikansa meidän edestämme. Ja voimme kiittää siitä, että synnin valta meidän elämässä on murrettu. Ja tänään on mahdollista ottaa vastaan tämä pelastussanoma. Tänäänkin on pelastuksen päivä. Että sinä, joka et koe vielä, että on asiat Jeesuksen Kristuksen kanssa kunnossa, niin tänään on se päivä, koska me emme huomisesta tiedä. Niin kuin tässä on niin monta kertaa nähty, että se tulee niitä onnettomuuksia ja mitä milloinkin, mitä sairauksia, niin niitä tulee ihan yhtäkkiä. Ihan puskan takaa. Ollaanko me valmiita, jokainen? Onko meidän asiat kunnossa Jumalan kanssa ja lähimmäisemme kanssa? Että ole rohkea ja anna elämäsi Jeesuksen käsiin. Hän pitää sinusta huolta. Jeesuksen nimessä aamen. Ja Solina jatkaa tästä. Ja sitten päästetään Toivo tänne. Otetaanko lehti ensimmäisen laulun aikana? Sinä voit hoitaa, kun on pestä uudestaan.
Shalom. On ilo olla täällä mukana Äetsän helluntai-seurakunnassa. Ja tosiaan on hienoa, että saan olla tässä tilaisuudessa. Ja monet teistä on tuttuja. Tietysti veli Matti on pitkältä aikaa, taitaa olla 30 vuotta, kun ollaan tunnettu pitkään ja tiedetty ja toisemme. Ja on asunut täällä alueella, mutta asunut vähän kauempanakin jossain välissä tuolla USA:n puolella Floridassa 14 vuotta ja Marja-Leenan kanssa on vaellettu ja kuljettu eri paikoissa Igalisissa ja nyt täällä Äetsässä Pehulassa. Ihan hienoa olla. Siis mun nimi on Toivo Mäki, Marja-Leena Mäki, vaimoni tuolla istuu takana. Can you raise up, please? Okay. On muuten hirveän mukavaa, kun saa puhua suomeksi. Tuolla, kun Latviassa työtä tehdään, niin siellä aina pitää yrittää puhua englantia. Ei se aina toimi ihan hyvin, mutta se on kuitenkin hirveän hienoa, että tulkki ymmärtää mun puhetta. Ja se tulkataan venäjäksi yleensä, niin se on ihan helppo sitten jo. Tulkin kanssa menee asiat hyvin. Me siis tehdään työtä. Tuolla näkyy screenillä vähän kuvia työtä Latviassa ja koko Baltiankin alueella, mutta pääasiassa Latviassa, sitten pikkasen Ukrainassa ja hiukan myöskin Israelissa koskettaa meidän toimintamme. Me ollaan CPM Finland nimellä, semmoisella yhdistyksellä tehdään. Mä muutaman sanalla vaan kerron taustoja. cpmfinland.info löytyy netistä vähän tietoa, jos haluatte joku haluaa katsoa. Ja siellä sitten me ollaan osa kumppanuudessa Chosen People Ministries järjestön kanssa, joka on kansainvälinen järjestö, tekee työtä tänä päivänä 22 maassa ja on siis aika iso järjestönä ja se on aloitettu 1800, siis sanon ihan oikein, 1890 noin suurin piirtein Leopold Goenin toimesta juutalainen mies, juutalainen rabbi, joka kuuli evankeliumia ja tuli uskoon Jeesukseen. Ja siitä alkoi työ juutalaisen parissa. Miksi mä kerron näitä? Nämä kaikki oleellisesti liittyy toisiinsa. Mä rukoilin joskus kauan sitten, kun olin tullut uskoon, että
Herra, mä haluaisin sellaiseen alkuseurakuntaan, niin kuin sellaiseen, mitä se oli alussa. En todellakaan tiennyt, mitä mä rukoilin. Ja nyt mä saan olla, ja me Mallan kanssa saadaan olla, alkuseurakunnan, messiaanisten, juutalaisten, jotka on tullut Jeesukseen uskoviksi, heidän keskuudessaan ja tehdä työtä. Ja meillä on Latviassa tällä hetkellä 2 pientä seurakuntaa, sellaista alkua. Toinen on Daugavpils, juutalaisten parissa. Siellä on vanhuksia, vanhoja ihmisiä, meitä on parisenkymmentä vajaa, jotka kokoontuu siellä sitten noin kerran kuussa ja sitten he niin kuin keskenään myöskin osittain. Jurmalassa on toinen, meillä on siellä seurakunta, jos tiedätte, Riikan edustalla, siellä meren rannalla, saari nimeltä Jurmala. Siellä on suhteellisesti eniten juutalaisia asuu ja sieltä sitten saadaan tehdä työtä erään pariskunnan kanssa, jotka itsekin asuvat siellä. Eli tällaista taustaa, vähän taustatietoa. Yleensä mä käyn siellä Latviassa Malla käyvänä. Silloin täällä Marja-Leena mukana ja hän pääasiassa rukoilee kotona, kun siellä mennään ja tehdään työtä. Mä oon sanonut, että joskus aina tuntee sellaista vähemmyyttä ja pienuutta. Tämä on aika vaikea työ ja kaikki uutta. Siis se, että jos me puhutaan tietylle ihmisille, meidän täytyy ensinnäkin oppia se kieli. Eli se kieli, millä tavalla me heille puhutaan. Juutalaisille puhutaan hiukan eri tavalla. Ei me sanota välttämättä Kristus, vaan me sanotaan Yeshua. Tai Messias. Tai näin. Sama asia. Ihan täysin sama asia. Mutta näin ihan lyhyesti. Myöskin joitakin muita asioita, mutta periaatteessa kaikki, jotka uskomme Jeesukseen, me ollaan veljeä sisaria. Me ollaan samaa perhettä. Ja se on äärettömän tärkeää. Se on äärettömän tärkeää. Tämä seurakunta on tässä vaiheessa. Näin pitkällä ja näin ajattelee asioita. Messiaanin seurakunta voi ajatella hiukan eri tavalla, mutta Jeesus on sama. Amen. Ja se on se tärkein. Se on se tärkein. Pirkko aloitti hienosti kokouksen kertomalla ja lukemalla Jesajan kirjasta. Se on se keskeisin asia. Se on se keskeisin asia. Ja sitä meidän tässäkin tilaisuudessa me tuomme. Se on meidän keskipisteemme. Se on se Messias, joka kärsi ristillä, sovitti meidän syntiä, meidän sairautamme. Hän kantoi ne. Ja me saadaan olla hänen ominaan tänä päivänä ylistää ja palvoa tästä. Me tiedetään Raamatusta, että Jeesus osallistui juutalaisiin juhliin. Mä haluan kertoa hiukan seederistä. Seederiin liittyy paljon asioita ja siinä on monia merkittäviä asioita. Tuossa näkyy tuo kartta, jossa näkyy muutamia Daavidin tähtiä, ja se tarkoittaa, että siellä alueella me toimimme. Jeesus osallistui siis juutalaisiin juhliin maanpäällisen vaellustyönsä aikana. Hän osallistui seederiin. Raamatussa mainitaan, että hän oli vaellusjuhlilla mukana. Eli se tarkoittaa sitä, että jokaisen miehen puolen piti nousta Jerusalemiin 3 kertaa vuodessa. Jeesus osallistui niihin. Hän oli jopa lapsena mukana. Muistatte, kuinka Jeesus siellä kadotti tai vanhemmat kadottivat Jeesuksen. Ja se oli nimenomaan eräs Pesahin vaellusjuhla. Ja hän siellä sanoi, että hänen tulee olla siellä, missä hänen isänsä on. Ja myöhemmin Jeesus oli siellä Salomonin pylväskäytävässä, jossa hän huusi juhlan viimeisenä päivänä, joka janoaa, tulkoon minun tyköni. Se oli eräs suurista juhlista, se oli muistaakseni helluntai, Shavuot. Siellä on helluntai,
Shavuot-juhla, Sukkot, lehtimajan juhla ja Pesah on tämä ensimmäinen juhla, pääsiäinen. Ja kaikki nämä 7 juhlaa, jotka Jumala asetti kansalleen Israelille, ne löytyy 3. Mooses 23. luvusta kaikki, jos haluatte tarkistaa ja lukea. Ja 5. Mooseksen kirja 16 ja 16 sanoo, 3 kertaa vuodessa tulkoon kaikki sinun miesväkesi Herran, sinun Jumalasi kasvojen eteen siihen paikkaan, jonka hän valitsee. Happamattoman leivän juhla, eli juurikin matsoleivän juhla, eli pääsiäinen Pesah, ja siinä on ensimmäinen päivä on seeder. Ja viikkojuhla, se on se 7 viikkoa ensilyhteestä eteenpäin, eli Shavuot, eli helluntai. Ja kun juutalaisten helluntai oli tullut, muistamme tämän viikkojuhlan siitä. Ja lehtimajan juhla, jossa sitten on viimeinen näistä vaellusjuhlista, niin se oli siellä syksyllä viimeisenä juhlana. Ja näin Jumala käski Mooseksen 5. kirjassa 16 ja 16, kiva ja helppo muistaa. Ja miksi mä puhun näistä? Tavallaan muistetaan, kuinka apostolit julisti evankeliumia kaikkialla. Oliko niillä uutta testamenttia mukana? Ei muuten ollut. Ne julistivat vanhan liiton kirjoituksista. Ja Jeesus, muistatte, kulki Emmauksen tiellä. Siellä oli 2 opetuslasta, jotka kohtasivat Jeesuksen. Jeesus oli ylösnoussut. Ja hän sanoi siellä opetuslapsilleen, opetti. Hän alkoi Mooseksesta ja kaikista profeeteistoista ja selitti heille, mitä hänestä oli kaikissa kirjoituksissa sanottu. Tämä on siis Luukas 24-27. Ja hän sanoi heille, tätä tarkoittivat minun sanani, kun minä puhuin teille ollessani vielä kanssanne, että kaiken pitää käymään toteen, mikä minusta on kirjoitettu Mooseksen laissa ja profeetoissa ja psalmeissa. Yksinkertaisesti sanottuna, mitä paremmin ymmärrät näitä raamatullisia juhlia, jotka Jumala on asettanut. Mä puhun nyt niistä nimenomaan. Ja niitä on 7 juhlaa. 7 juhlaa, jotka Jumala on asettanut. Mitä paremmin ymmärrät näitä juhlia ja niiden merkitystä. Mä puhun nyt niiden syvällisestä merkityksestä, josta messiaaliset juutalaiset opettaa monta kertaa. Mä olen heidän keskellään saanut olla ja oppia asioita. Ne on aivan merkittäviä, sellaisia asioita, mitkä niin kuin aivan on innostaa mua, että hei, mahtava juttu, mahtava. Tätäkään meille ei ole opetettu koskaan meidän seurakunnassa, missä mä olen ollut mukaan. Sitä enemmän me ymmärretään Jeesusta, hänen kärsimystään, hänen kuolemaansa, hänen sovitustyötään, hänen elämänsä aikaa maan päällä ynnä muuta. Sitä paremmin me ymmärretään, mitä Jumala on tarkoittanut. Ei Jumala tee mitään turhaa. Ei Jumalan laki ole sillä tavalla, että se olisi väärä. Se on oikea, se on hyvä. Niin kuin Paavali sanoo, se mitä hän tekee on ainoastaan hyvää. Ja mitä mä oon oppinut raamatustani, Jumala ei peru mitään koskaan. Hän ei peru esimerkiksi sitä, että hän rakastaa Israelin kansaa. Hän on luvannut Israelin patriarkoille, hän on luvannut Abrahamin, Iisakille ja Jaakobille asioita. Eikä hän niitä peru. Ne on peruuttamattomia. Ei Jumala peru. Ei Jumala ole niin kuin ihmiset. Jos Jumala peruisi asioita, niin hän voisi yhtäkkiä sanoa, että hei muuten, ei tämä ollutkaan ihan näin. Että pelastus ei menekään ihan näin. Ei se ole. Jumala on peruuttamaton, ihmeellinen, rakastettava ja aina hän tekee oikein ja oikeita asioita.
Se, mitä mä tänään halusin puhua sederistä, on, sitten tulee tässä, että tämä on vähän niin kuin alustusta tähän asiaan, että mitä mä halusin sanoa. Pesah on kertonut rakkaudesta ja vapaudesta. Sederillä muistellaan Egyptin orjuudesta vapautumista, vapautumista saatanan ja synnin orjuudesta Jumalan valtakuntaan. Juhlan valmistuksiin oleellisesti liittyy kaiken happaman, siis synnin. Meidän pitää puhdistautua synnistä, synnin poistaminen kodista ja meistä itsestämme, että me olisimme puhtaat. Ennen juhlaa juutalaisuudessa perheen pää, isä, yleensä tutki talon ihan läpikotaisin lampun kanssa ja sitten sellaisen sulan kanssa meni niitä kaikki kaapit, että sieltä piti kaikki hapan poistaa. Mitään hapanta ei saanut olla. Se oli Jumalan käsky. Ja näin hän tarkisti, ettei sinne ollut jäänyt mitään. Ja varmisti, että voidaan viettää pääsiäistä, voidaan viettää tuota 7 päivän happamattoman leivän juhlaa. Se on sellaisella nimellä. Ja se ensimmäisenä päivänä on seeder, jolloin pääsiäislammas iltahämärissä. Se valmistettiin. Se valmistettiin ruuaksi seederaterialle. Mutta siihen liittyy paljon asioita. Mä ajattelin, että seederateria joskus mä ihan vähän pelkäsin, että mikähän tämä on, että onkohan tämä jotain sellaista, että se ei niinku kuuluisi. Se on meille, myöskin meille, ja me opitaan siitä valtavasti paljon asioita, mitä Jeesus merkitsee, mitä hänen sovitustyönsä oikeastaan on. Juutalaisille vain viitattiin, että hän vietti juhlaa tai näin. Heille oli kaikki selvää. Joka vuosi vietettiin juhlaa. Joka vuosi vietettiin seederiä. Niitä kutsutaan myöskin harjoituksiksi. Mitä varten? Harjoitus tulevaa varten. Harjoitus se, mitä niihin profeetallisesti sisältyy. Mitä ne merkitsee? Juutalaisille alun alkaen seeder merkitsi, ja myös Jeesukselle, kun Jeesus oli, mutta siihen, niin kuin tiedämme, sisältyy paljon. 5 Mooses 6.20 sanoo, kun poikasi vastaisuudessa kysyy sinulta ja sanoo, mitä merkitsevät ne todistukset ja säädökset, oikeudet, joita Herra meidän Jumala on teille asettanut, niin vastaa pojallesi. Me olimme Faaraon orjia Egyptissä. Mutta väkevällä kädellä Herra vei meidät pois Egyptistä, ja Herra teki suuria, tuhoisia tunnustekoja ja ihmeitä Egyptissä Faaraolle ja kaikille hänen hoviväellensä meidän silmiemme edessä. Mutta meidät hän vei sieltä pois, johdatti meidät siihen maahan, jonka hän valalla vannoin oli luvannut meidän isillemme ja antoi sen meille. Ja Herra käski meidän pitää kaikki nämä säädökset ja peljätä Herraa, meidän Jumalamme, että me aina menestyisimme ja hän pitäisi meitä elossa niin kuin tähän päivään asti on tapahtunut. Seder ei suinkaan ole vähäisin Pesahin juhlissa, vaan se on eräs keskeisimmistä osista pääsiäisen ajan 7-päiväisessä juhlassa, juhlaajassa. Seder on myös juutalaisten traditio, johon Jeesuksen pelastustyö saumattomasti kulmioituu siihen seder-ateriaan. Seder oli hänen viimeisen ateriansa opetuslastensa kanssa. Ajatelkaa, se oli se ateria, jossa hän asetti ehtoollisen, jota me tänäänkin saamme nauttia. Hän asetti tuolla seder-aterialla ehtoollisen. Ja vähän käydään läpi. Mä en tiedä, tämä on nyt tietenkin tämmöinen, tämä olisi hienoa, jos me voitaisiin osallistua muuten. Tänään meillä on Vammalan helluntaiseurakunnassa seeder ateria, että voisitte, jos te haluatte, tulla mukaan sinne. Se on maksullinen, 20 euroa, sen verran mainitsen. Ja siinä voidaan osallistua, että voidaan iloita ja nauttia sitten seeder ateria. Siellä on puhumassa Juhani Ahola, joka on asiantuntija, joka tuntee äärettömän hyvin tuon seeder perinteen ja
pystyy tuomaan siitä esiin nimenomaan, mitä se merkitsee meille kristittyinä, eri asiat siellä. Mä tuon nyt vain pikkasen asioita esille. Halusin vaan jakaa teidän kanssanne, koska se on niin valtava asia. Ja meillä on nyt seder aterian aika. Itse asiassa se olisi ollut kiiras torstai-ilta. Nyt on pitkä perjantai, mutta ei se ole kovin väärin, että me tänään, kun me muistelemme Jeesuksen kuolemaa ja sovitustyötä, että me pikkasen tutkitaan tätä syvemmin, tätä seder ateria ja niitä taustoja. Ja siellä tuli asioita esille. Mä sanon aina haksameja pesa, mutta se on haks pesa sameja, sanoo juutalaiset. Ja hyvää pääsiäistä toivotus siellä on. Ja siihen liittyy myöskin kuninkaan saapuminen aasilaratsasta ja Jerusalemiin ennen seederiä. Ja siinä näkyy seederillä 2024, mä olen kirjannut tuohon pitkä perjantai, siellä kuinka lammas teurastettiin ja käytiin aloittamaan sitä seederiä ja piti pihtipielet yläpuolelta sivut sivellä karitsan verellä. Tässä on mielenkiintoinen asia, on, että kun Jumala kulki, hän lupasi, että hän kulkee niiden talojen, niiden asuntojen ohitse, joissa on tämä merkki, karitsan veren merkki. Niin ajatelkaa, ei siinä sanottu, että teidän pitää olla niin ja niin hyviä ihmisiä. Ei sanottu, että minkälaisia ne ihmiset oli, vaan kaikilla, joilla oli verenmerkki. Talonsa pihtipielessä, asuntonsa pihtipielessä, niiden ohi tuhoaja kävi, eikä käynyt tuhoamassa näitä ihmisiä. Se kertoo minulle sitä Jumalan suuresta armosta, että vaikka minun syntini olisivat veriruskeat, mutta kun Jeesuksen veri on saanut puhdistaa ja on saanut merkitä minut ja minä olen hyväksynyt Jeesuksen pelastajakseni, minusta tulee Jumalalle kelvollinen. Valtava, valtava asia. Ja niin oli ensimmäisen seederin siitä lähtien, kun Jumala asetti tuo pihtipielet, varjelivat siellä asujan. Tietysti tätä seederin pihtipieliin merkitsemistä ei ollut kuin ensimmäisessä, koska se oli Jumalan erityinen asia. Mutta sen muistoksi, että tuolta Egyptistä kansa pääsi lähtemään, sen muistoksi seederiä ja pesahia vietetään, niin kuin tuossa kävi ilmi. Ja seeder on Jeesuksen hankkima lunastustyö. Siis myöskin, meillä on nyt kaksinkertainen juhla seederissä. Eli tässä on Jeesuksen hankkima lunastustyö ja Egyptistä lähdön lunastus, kun Israelin kansa pääsi lähtemään. Ainakin messiansa juutalaisilla, heillä on kaksinkertainen juhla. Valtava asia. Valtava asia. Mutta me saadaan osallistua myöskin seederiin. Aivan vapaasti Jeesukseen uskovina. Ja Jeesus asetti nuo keskeisemmät uskomme liittyvät asiat, eli ehtoollisen ja uuden liiton. Tämä on mielenkiintoinen. Mä olen monta kertaa juutalaisille julistanut uudesta liitosta, jossa profeetta Jeremia puhuu uuden liiton asiasta. Hän sanoo sen Jeremia 31:31-34. Katso, päivät tulevat, sanoo Herra, jolloin minä teen Israelin heimon ja Juudan heimon kanssa uuden liiton. En sellaista liittoa kuin se, jonka minä tein heidän isänsä kanssa, jolloin kun minä tartuin heidän käteensä, vein heidät pois Egyptin maasta ja jonka liittoni he ovat rikkoneet. Vaan minä olen ottanut teidät omikseni, sanoo Herra, vaan tämä on se liitto, jonka minä teen Israelin heimon kanssa niiden päivin tultua, sanoo Herra, että panen lakini heidän sisimpäänsä
kirjoita sen sydämiinsä, ja niin minä olen heidän Jumalansa, he ovat minun kansani. Silloin ei enää toinen opeta toistansa, eikä veli veljensä sanoen, tuntekaa Herra, sillä he kaikki tuntevat minut pienimmästä suurimpaa, sanoo Herra, ja minä annan anteeksi heidän rikkomuksensa, enkä enää muista heidän syntejänsä. Näin Jumala puhui Jeremian kautta, ja me tiedämme, että se toteutui silloin, kun Jeesus antoi henkensä ristin puulla. Valtava asia, valtava asia. Muistamme, kuinka Matteuksessa opetuslapset kyselivät. Tässä on kohta Matteus 17-19. Mutta ensimmäisenä happamattoman leivän päivänä opetuslapset tulivat Jeesuksen tykö ja sanoivat, mihin tahdot, että valmistamme pääsiäislampaan sinun syödäksesi? Niin hän sanoi, menkää kaupunkiin sen ja sen luo ja sanokaa hänelle, opettaja tahtoo, minun aikani on lähellä, sinun luonasi minä syön pääsiäisaterian opetuslasteni kanssa. Ja opetuslapset tekivät niin kuin Jeesus oli häntä käskenyt ja valmistivat pääsiäislampaa. Tässä me nähdään useitakin asioita, mutta kuitenkin tässä Jeesus sanoi, että happamattoman leivän päivänä hän kehotti opetuslapsia valmistamaan tuon pääsiäislampaan, niin kuin juutalaisilla oli tapana, ollut jo noin 1400 vuotta. Ajatelkaa, se perinne oli ollut niin kauan. Ja sitten toteutui se, että synnit sinetillä lukittiin. Ajatelkaa. Ja Luukas jatkaa tuossa, itse asiassa otin sen Luukkaasta, koska se tuntui niin kuin, tiettyjä asioita niin kuin tarkemmin kirjatulta. 9. jae. Loppuosasta, katso saapuessaan kaupungin tulee teitä vastaan mies kantaen vesiasti ja seuratkaa häntä siihen taloon, johon hän menee. Ja sanokaa talon isännelle, opettaja sanoo sinulle, tässä on vierashuone syödäkseni pääsiäislampaan opetuslasteni kanssa. Niin hän näyttää teille suuren aterioiville varustetun huoneen yläkerrassa, sinne valmistakaa. Ja he menivät ja havaitsivat niin olevan, kuin Jeesus oli heille sanonut, ja valmistivat pääsiäislampaa. Eli se oli todennäköisesti torstaipäivä, jolloin seederi valmistettiin. Tästä on paljon keskusteltu, ja en tiedä, en mä osaa sanoa, mä en ole niin asiantuntija, että mä kertoisin, että mikä, mutta meille se on ainakin torstaipäivä, koska pitkä perjantai on hänen kärsimyspäivänsä, ja se on sillä hyvä, ja se on okei. Okay. Minulla ainakin. Ja kun hetki tuli, asettui hän aterialle, apostolit hänen kanssaan, ja hän sanoi heille, minä olen halajamalla halunnut syödä tämän pääsiäislampaan teidän kanssanne ennen kuin minä kärsin. Sillä minä sanon teille, etten minä sitä enää syö ennen kuin sen täyttymys tapahtuu Jumalan valtakunnassa. Ja hän otti maljan. Kiitti ja sanoi, ottakaa tämä, jakakaa keskenänne, sillä minä sanon teille, tästä edes minä en juo viinipuun antia ennen kuin Jumalan valtakunta tulee. Ja hän otti leivän, kiitti, mursi ja antoi heille ja sanoi, tämä on minun ruumiini, joka teidän edestänne annetaan, tehkää se minun muistokseni. Ja samoin myös hän otti aterian jälkeen maljan. Ja sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka teidän edestänne annetaan. Näin Jeesus puhui. Siinä on mielenkiintoisia asioita. Seederillä on 3 eri maljaa. Seeder on siis ateria, se on yhteysateria, se oli tämä lampaan, jossa syötiin lammas. Ja siinä oli tarkat säännökset vielä, miten se piti syödä. Kupeet vyötettynä, erilaisia asioita.
Ja nämä neljä maljaa, josta puhutaan seederillä, jotkut sanoo, että se on näin, että se on liittyy toinen Mooses 6:6-7. Minä olen Herra ja minä vien teidät pois egyptiläisten sorron alta ja vapautan teidät ja pelastan teidät ojennetulla käsivarrella ja suurilla rangaistuomilla, niin minä otan teidät kansakseni ja olen teidän Jumalanne ja te tulette tietämään, että minä olen Herra teille Jumalanne, joka vein pois teidät pois egyptiläisten sorron alta. Eli tuo ensimmäinen malja viittaa tuohon vien teidät tai vapautan teidät tuosta orjuudesta. Ja toinen, se on käännöksessä, sama käännös merkitsee vapautan teidät orjuudesta ja pelastan teidät. Pelastan, se on pelastuksen malja, on kolmas malja. Ja otan teidät kansakseni on neljäs malja. Ja näin siinä lyhyesti kävin läpi nuo maljat. Kolmas malja on ehkä hiukan tarkemmin pitää käydä läpi. Minä lunastan sinut ojennetulla käsivarrella ja voimakkaalla rankaisella tuomioilla. Kolmannella viinimallilla siirrytään vapauden ideasta lunastukseen käsitteeseen. Siinä puhutaan lunastuksesta. Ja tämä on ainoa tapa taata meidän ja israelaisten vapaus niin, että se on kestävä, on se, että Jumala tekee se. Ja näin Jeesuksen täytyy tulla tekemään tuo vapautus ja antaa meille tehdä liitto ja antaa meille synnit anteeksi ja sovittaa meidän syntimme. Se oli ainut keino, koska ihminen lankeaa, vaikka se kuinka sanoisin, muistamme siellä, kuinka israelaiset sanoivat, että näin me teemme, näin me hyväksymme ja seuraavana päivänä. Se on ihminen. Mutta kun Jumala tekee, silloin se pitää. Jumala teki itse sovinnon itsensä kanssa ja sovitti meidän syntimme kanssansa ja hyväksymällä tämä, me saamme olla vapaita. Jokainen, joka hyväksyy tämän, ei ole erotusta juutalaisen ja kreikkalaisen välillä. Valtava, valtava asia. Jumala vapauttaa meidät. Neljäs malja. Minä otan teidät tyköni. Mä ajattelin, mulle se ainakin kertoo, että Jumala eräänä päivänä ottaa meidät tykönsä. Meidät, joka uskomme häneen, joka uskomme Jeesukseen, hän ottaa meidät tykönsä. Ja olen teidän Jumalanne, olen teidän Jumalanne. Tässä puhutaan toinen Mooses 6:6-7. He palvovat sydämestään Jumalaa siitä, että hän valitsi heidät kansakseen. Näin Israel teki kyllä, mutta heillä on voimaa pysyä tuossa lupauksessa, eikä pidä sitä lupautusta. Mutta tämä malja, jonka Jumala on antanut meille, tämä on pelastuksen malja myös. Ja tunnus on, että kuulumme Jumalalle, olemme kutsutut ylistämään ja palvomaan häntä. No, pääsiäisuhri, eli juutalaiset, ei usko, Jeesukseen uskovat, edelleen viettävät näitä juhlia, tekevät samoja asioita, eivätkä näe Jeesusta, Messiasta siinä. He ovat sokeutuneet. Se on valitettava tosiasia. Näin on käynyt. Mutta Jesaja 53, jonka luit tässä alkuun, Pirkko luki, häntä piinattiin ja halistui siihen, eikä suuntansa avannut, niin kuin karitsa, joka teuraaksi viedään, niin kuin lammas. Joka ääneti keritsiänsä edessä, niin ei hän suuntansa avannut. Näin Jeesus oli ja näin Jeesus teki ristillä. Sillä hänet temmattiin pois elävien maasta,
minun kansani rikkomusten tähden kohtasi rangaistus häntä. Hänelle annettiin hauta jumalattomien joukossa, mutta rikkaan tykö hän tuli kuoltuansa, sillä hän ei ollut vääryyttä tehnyt eikä petos ollut hänen suussansa, mutta Herra näki hyväksi runnella häntä, lyödä hänet sairaudella, ja hän ja sinä panet hänen sielunsa vikauhriksi, ja hän saa nähdä jälkeläisiä elää kauan. Herran tahto toteutuu hänen kauttansa. Synti sinetillä lukittiin. Ja sitten tähän seederiin liittyy sapattikynttilät. Meillä ei ole kynttilöitä täällä. Mulla on kyllä tuo laukussa, mutta mä ajattelin, että mä en otan niitä sen takia, kun me ei voida sitä sapattikynttilää sytyttää. Ei ole vielä se hetki päivästä, että voisi sapattikynttilät sytyttää. Mutta se on kaunis tapa, ja siinä siunataan valo, jonka Jumala on antanut meille, ja messiaaniset juutalaiset kiittävät siitä, että heidän valonsa on Jeesus Kristus, Messias. Se on valtava, valtava asia. Sapattikynttilälläkin on tämä merkitys. Se on, osoittaa meille sitä valkeutta, jonka Jumala on kansalleen ja omilleen antanut. Sitten on lasten siunaaminen. Sellainenkin tilaisuus on tuolla Vammalassa varmaan tulee, että lapset siunataan sitten tallitin alle. Kaksi miestä pitää tallittia, joka on juutalaisten rukousliina, lasten yllä, ja siunataan lapset siinä. Ja siinäkin on, juutalaisilla on tietyt tavat, he aina kaikki järjestelmäpojat. Herra, tehköön teidät sellaisiksi kuin Efraim ja Manasse, sekä Pietarin ja Andreaksen ja Johanneksen ja muiden opetuslasten kaltaisiksi. Se on se siunaus, yksinkertainen. Herra, tehköön teistä. Tytöt, Herra, tehköön teistä samankaltaisia kuin Saara, Rebekka ja Raakel ja Lea, sekä uskolliset naiset, jotka palvelivat Jeesusta. Kauniit rukoukset, tällaisia yksinkertaisia, mutta se on hieno asia, joka messiansa seurakunnassa sapattina siunataan lapset. Siellä siunataan todella tilaisuudessa, ihan kuuluu osana toimitusta. Ja sitten alkaa maljat seedarilla, kidus, ensimmäinen malja. Kutsumme ensimmäistä maljaa pyhityksen tai siunauksen maljaksi. Minä tuon sinut Egyptin taakkojen alta ja teen ja vapautan sinut. Se on ensimmäinen malja, ja se juodaan. Ja sitten on erilaisia asioita. Perheenpää pesee seuraavaksi kädet, ja siellä on paljon näitä asioita, mutta tämä. Mutta mielenkiintoinen oli, mitä Jeesuksen sapatti seederaterilla tapahtui. Siellä Jeesus palveli ja pesi opetuslastensa jalat. Ajatelkaa, siinä on siinä kuitenkin on tilaisuus ja jotain kuvia, vähän siitä jää jotain semmoisia ajatuksia mieleen. Mutta ennen pääsiäisjuhlaa, kun Jeesus tiesi hetkensä tulleen, että hän oli siirtyvä tästä maailmasta isän tykö, niin hän, joka oli rakastanut omiaan, joka maailmassa olivat, osoitti heille rakkautta loppuun asti. Näin Johannes 13:1. Ja 5. jae sanoo, sitten hän kaatoi vettä pesumaljaan ja rupesi pesemään opetuslastensa jalkoja ja pyyhkivään niitä liinavaatteella, jolla oli vyöttäytynyt. Jeesus osoitti sitä, miten meidän tulisi ajatella toiminnastamme uskovina, häneen uskovina. Se, joka teistä haluaa olla suurin, olkoon kaikkien palvelija. Ja monta kertaa, ystävät, kun kuulee, että keskustellaan ja joku haluaa olla sitä, joku haluaa olla tätä ja minä haluan ja minä ja minä. Mutta ei ole mitään ongelmaa, kun muistaa tämän opetuksen. Voi sanoa, että hienoa, sä haluat olla suuri, sä haluat olla johtaja. Silloin sä olet kaikkien palvelija.
kaikkien palvelija. Easy peasy. Ei ole mitään ongelmaa. Sitten tulee nämä erilaiset tilanteet, jossa kassataan selleriä, kassataan erilaisia juttuja. Siellä on tällainen lautanen seederillä. Hieno. Mä oon aina ajatellut, mikähän tämäkin on. Mutta tämä on tosi mielenkiintoinen. Siinä on näitä erilaisia asioita, yrttejä. Ensimmäisen maljan jälkeen tehdään näitä. Joku voi sanoa, että nyt se puhuu omia. Mä oon kyllä ihan asiantuntija. Mutta joku sanoi näin, että kun seederiä vietetään. Joo, se oli tämä Juhani Ahola. Niitä on 3000 erilaista tapaa viettää seederiä. Että ehkä tämä on yksi niistä, mistä mä nyt kerron. Että antakaa anteeksi, jos joku on sanonut, että ei se sillä lailla mene, että se menee vähän eri tavalla. Niin näin se on. Siellä on kuitenkin näitä kitkerät yrtit, eli salattia laitetaan sinne. Se kuvaa juutalaisella Egyptin orjuuden katkeruutta. Sitten on siinä yhtenä asiana on lampaan sääriluu. Se kuvaa pääsiäislammasta. Ja ajatelkaa, kaikki juutalaiset, on ne sitten maallisia tai jotka osallistuu seederiin, ja yleensä vaikka ollaan niinku ei-uskonnollisia, sellaisia, että ei niinku oikeastaan niin hirveästi välitetä, mutta monet juutalaiset siitä huolimatta, he haluaa osallistua seederiin. Ja siellä on nämä esikuvat, lampaan sääriluu, jota ei rikota, tunnetaan tämä ajatus. Jumala sanoi, että sitä ei saa rikkoa. Haroset on sitten jauhettua pähkinää, omenanpaloja, kanelia, tippa viiniä. Tämä kuvaa muurauslaastia. Ja sitten on, se oli toinen, keitetty kananmuna. Se on niin kuin pyhitysuhri, se kuvaa. Nämä on tällaisia, mitä ne on aikojen saatossa sitten kehittynyt tähän seederiin. Sitten on karpas, persiliaa, selleriä. Ja sitten on haraset, piparjuuri, katkeraa. Se on sellaista, vähän vesi alkaa tulemaan silmistä, kun piparjuurta ottaa. Ja siinä sitten jossakin vaiheessa on matsaleipää, jota mulla on täällä malliksi. Ja matsaleipää, sitä syödään tässä seederin aikana. Laitetaan piparjuurta, otetaan pieni pala, laitetaan se niin kuin sandwichiksi, voileiväksi, laitetaan piparjuurta väliin ja matsaleipää ja piparjuuta syödään niin, ja niin, että vesi tippuu silmistä. Se on se periaate. Sitten on matsaleipä, jossa on, niin kuin mulla on tässä nyt taiteltuna tämä liina, sillä tavalla, että liina on joka matsaleivän välissä. Tässä on 3 leipää. Ja tämä siunataan. Ja matsa kuvaa Betlehem, eli kun Jeesus syntyi Betlehemissä, niin me voidaan ajatella, ja me ollaan ajatellaankin näin, se on Jumala kätkenyt jo tähän seederiin, että Jeesus syntyi siellä Betlehem, joka tarkoittaa leivän talo. Ja tässä on sellainen myöskin erikoinen ajatus, että tämä keskimmäinen matsa, joka täällä on, se murretaan. Ja sitten se laitetaan takaisin. Ja tämä matsaleipä piilotetaan niin, että sitten lapset etsii sen. Sitä sanotaan afikomen. Lapset etsii sen, piilotetaan. Seederin aikana asiat menee eteenpäin ja tulee vaihe, jossa lapset sitten etsii ja löytää tämän leivän. Afikomen. Ja keskimmäinen leipä, joka on murrettu, se kuvaa Messiasta, Jeesusta, joka murrettiin meidän syntimme tähden. Ja on sitten mikä tahansa juutalaisista kysymys. He tekevät tämän näin. Ei kukaan oikeastaan tiedä, mistä tämä perinne on tullut ja saanut alkunsa. Jotkut sanoo, että se on Jeesuksen uskovat juutalaiset silloin ihan alkuaikoina, silloin 100-luvulla, on aloittanut tämän, että se on niin kuin sieltä kotoisin, koska ne oli juutalaiset, oli sitten synagogajuutalaiset tai Jeesuksen uskon juutalaiset, he oli samassa paikassa, samassa kokouksessa.
samoissa synagogissa kokoontuivat. Ja siellä on tullut sitten jossakin vaiheessa tämä tapa. Ja tämä keskimmäinen leipä, kun se löytyy, niin sitten syödään ehtoollisen yhteydessä. Kolmannen viinimaljan yhteydessä tai sen jälkeen. Et se, tässä on tosi mielenkiintoisia asioita ja yllättäviä asioita seederissä, joka ihan täytyy kokea. Ihan täytyy kokea, että mä ajattelen, mä innolla odotan illan seederiä, se on kello 18, eli 6:00, mä sanon aina väärin. Ja tämä happamaton leipä tosiaan laitettiin tuohon liinavaatteeseen, ja sen jälkeen siellä sitten se seederin johtaja kyselee lapsilta, miksi me tänä iltana syömme vain happamatonta leipää? Miksi? Miksi me tänä iltana syömme vain katkeria yrttejä? Miksi me tänä iltana kastamme persiljaa suolaveteen ja syömme yrttejä harosetin kanssa? Miksi me tänä iltana nojaudumme syödessämme? Se oli vielä sellainen eräs tapa, että siellä sitten nojailtiin. Ja myöskin opetuslapset silloin, muistamme kuinka Johannes nojasi Jeesuksen rintaa vasten. Siellä myöskin nojaltiin ja se oli sellainen merkki, että he olivat vapaita miehiä, he olivat vapaita, eivät orjia. Ja tämä on vastaus 4 kysymykseen. Me olimme orjia, Faaraon orjia Egyptissä, mutta Herra meidän Jumalamme vei meidät sieltä ulos vahvalla kädellä ja ojennetulla käsivarrella. Ja nyt Israelin pyhä, siunattu olkoon hän, ei ole tuonut isiemme pois Egyptissä, ei olisi tuonut isiemme Egyptissä, silloin me ja lapsemme, lastemme lapset olisivat jääneet Faaraon orjiksi Egyptiin. Siltikin, vaikka olisimme olleet kaikki viisaita, kaikki ymmärtäväisiä miehiä, kaikki vanhimmat viisaita, joille kaikilla oli lain tuntemus, olisi silti meidän velvollisuutemme kertoa Egyptistä lähteminen. Ja jokainen, joka kertoo täydellisesti Egyptistä lähteminen, on ylistyksen arvoinen. Liittyy tällaisia mielenkiintoisia. Toinen malja oli vapautuksen malja. Ja se juotiin ja taas täytettiin. Kolmas malja. Ja siinä oli sitten välillä sitten käsienpesu, siunataan matsoleipää ja murtakaamme matsoleipää, syökäämme happamatonta leipää, kun siunaamme sen näin. Ja se siunaus menee baruhataa Adonai Eloheinu melahalam hamotsi lehem min aaretz omen. Ja siunattu olkoon Herra meidän Jumalamme, maailmankaikkinen kuningas, joka annoit leivän maasta. Ja sitten kuten mainitsin tuossa, että salattia, katkeria, yrttejä, niitä syötiin sitten matsoleivän kanssa. Että tämä ei ollut vielä se leipä, jonka Jeesus asetti, vaan se oli sitten aikaisemmin. Sitten oli 10 vitsautta, kerrottiin ne mitä vitsaukset oli. Siellä oli veri, Egyptistä lähdön yhteydessä. Sammakot, sääsket, paarmat, rutto, paiseet, rakeet, heinäsirkat, pimeys. Esikoisten surma oli se viimeinen, jolta vältyttiin vain sillä, että mitä? Veri. Lampaan veri. Uhrilampaan veri. Pääsiäislampaan veri. Siveltiin, pihtipieliin. Se oli se, joka esti tuhoajan tulemasta taloon, siihen taloon ja tuhoamasta esikoista. Se oli niin kova vitsaus. Ja mietin, siinä vaiheessa vasta Faarao antoi periksi, että esikoinen meni. Hän sanoi, että lähtekää, menkää, viekää, ottakaa kultaa ja hopeaa ja kaikkea mukaan, ja menkää kunhan lähdette. Suurin piirtein näin. Ja sen jälkeen he lauloivat laulun tässä vaiheessa, Dajenu. Ja Dajenu tarkoittaa, nyt riittää. Mulla on yksi kirja, mutta en ole valitettavasti kääntänyt sitä suomeksi. Kirja nimeltään nimenomaan Dajenu. Jossa juutalaisten idea oli se, että jos Herra ei tekisi muuta kuin pelastaisi meidät synnin orjuudesta, olisimmeko tyytyväisiä? Dajenu. Se riittää. Se riittää.
Tämäkin olisi riittänyt meille. Jos Herra johdattaisi meitä erämaassa, kun Israelin kansa Jumala teki, olisimmeko tyytyväisiä, tai jenu? He muistavat sitä erämaan vaelluksen matkaa pääsiäisaterialla Seederillä, ja näin he vastaavat, sekin oli hyvä, olisimmeko tyytyväisiä, tai jenu? Koska Herra, jos Herra antaisi meille sanansa, olisimmeko tyytyväisiä, kun muistamme, kuinka Jumala antoi heille Siinailla lakinsa ja sanansa. Dajenu, sekin riittää. Viimeisenä, koska Herra antoi meille pelastuksen Jeesuksessa, Jesuan kautta, me olemme tyytyväisiä. Tämä riittää. Dajenu. Tämä on messiaanisten lisäys tähän, mutta se on valtava asia. Jeesus pelasti kansansa, pelasti meidät, pelasti juutalaiset, ensiksi juutalaiset, sitten myös pakana. Ja sitten ruokailu, sitä kutsutaan valonpöydäksi. Siellä on ruoka, siellä on lammas tuodaan, siellä on sitten lisukkeet ja muut. Ja näin. Ei mennä tässä niin kovin pitkään, ettei kestä tämä ihan hirveän pitkään, ettei jutella vielä kello 18 täällä. Afikoomen, joka sitten etsitään. Lapset etsii Afikoomenin ja sieltä he löytävät sen ja heille annetaan sellainen pieni palkinto, joku raha tai joku, ja se kuvaa pelastusta Jeesuksessa. Niin kuin tuossa tuli esille, juutalaisilta on pääasiassa Messias kadoksissa, ne jotka ei Jeesukseen usko. Tullaankin sitten tilanteeseen Sakaria 12 ja 10, jossa profeetta tuo esille sanan, ja minä vuodatan Daavidin suun päälle, Jerusalemin asukkaiden päälle, rukouksen ja minkä hengen? Armon ja rukouksen hengen. Ja he näkevät hänet, jonka ovat lävistäneet. Tämä kerroin eräälle juutalaiselle ystävälle, julistin siellä Jumalan sanaa ja kerron, että he näkevät hänet, jonka ovat lävistäneet. Ja hän sanoi, että jos tämä kerran on se tapaus, jos näin kerran on asia, että siinä vaiheessa vasta juutalaiset tulee uskon, eikö hän voisi ottaa Jeesuksen tänään vastaan? Mä sanoin, no totta kai, ilman muuta. Että valtava asia, kun me tuodaan Jumalan sanasta profeetioita esille ja julistetaan niin kuin Jumala on sen tarkoittanut, niin kuin se on kirjoitettu. Niin se tekee aina sen tehtävä. Valitettavasti me ei aina tiedetä, mikä se asia on, mitä meidän tulisi julistaa, mikä merkitsee sinulle, mikä merkitsee minulle, että mun sydämeni, sisimpäni murtuu ja Jumala pääsee tekemään sen asian, kirkastamaan Messiaa. Mutta se on se pääasia. Se on se pääasia. Ja lapset tässä tapauksessa etsivät Afikoomenin, eli tämän pakkauksen, jossa on leivät. Ja se tuodaan esille. Ja kaksi leipää, jotka on tässä molemmin puolin, on siunausta varten varsinaisesti. Ja tämä yksi oli murtamista varten. No mä nyt tein sen jo. Eli mä olen murtanut sen keskimmäisen leivän. Ja tästä muodostui Jeesuksen sanojen mukaan ehtoollinen. Ja luetaan se vaikka tuosta Matteus 26:30. Heidän syödessään Jeesus otti leivän, siunasi, mursi ja antoi opetuslapsillensa ja sanoi, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini. Ja hän otti maljan, kiitti ja antoi heille ja sanoi, juokaa kaikki, sillä tämä on minun vereni, liiton veri, joka monen edestä vuodatetaan syntien anteeksi antamiseksi, ja minä sanon teille, tästä edes minä en juo tätä viinipuun antia ennen kuin sinä päivänä, jona juon sitä uutena teidän kanssanne, isäni valtakunnassa, ja veisattuan kiitosvirren, he lähtivät Öljymäelle. Ja näin me voidaan, siunasi jo matsaleivän, se on siunattu olkoon Herra meidän Jumalamme, joka maailmankaikkeuden kuningas, joka annoit leivän maasta. Ja itse asiassa, jos halutaan, niin voi siunata myöskin
kolmannen maljan, eli tässä vaiheessa seederiä. Tässä on mennyt aikaa, ja seederillä oikeasti menee paljon enemmän aikaa, mitä me olemme. Me olemme nyt tosi nopeasti asiat lävitse ja ylitte monta kertaa, ja enkä ole kaikkia selittänyt tarkoin, mutta kolmas malja on lunastuksen malja. Ja Jeesus sanoi näin, hän otti maljan, kiitti ja antoi sen heille, juokaa tästä kaikki, sillä tämä on minun vereni, uuden liiton veri, joka monen edestä vuodatetaan syntien anteeksi saamiseksi. Matteuksen evankeliumin mukaan. Ja tuolla on sitten korinttolaiskirje, jossa on niin kuin mitä me yleensä käytetään, jossa me siunaamme leivän ja viinin. Mä en tiedä, veli-Matti, onko nyt niin, että me voidaan tässä ihan siirtyä ehtoolliseen tässä kohtaa vai? Joo, siirrytään vaan. Niin. Joo. Eli eli tässä on nyt viini siunaaminen. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam kori pri hakafen. Se on yksinkertainen. Ne on kaikki aina hyvin yksinkertaisia. Siunattu olkoon Herra meidän Jumalamme, maailmankaikkeuden kuningas, joka olet antanut meille viinipuun hedelmää. Mutta meillä on vähän erilainen tapa tietysti kristillisissä piireissä, ja me rukoillaan eri tavoin näitä. Että jos sä, veli-Matti, tulet mun kanssa tänne rukoilemaan nämä asiat, että jos mä luen tämän korinttolaiskirjeen sanat, sillä minä olen Herralta saanut sen, minkä myös olen teille tiedoksi antanut, että Herra Jeesus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, kiitti, mursi ja sanoi, tämä on minun ruumiini, joka teidän edestänne annetaan, tehkää tämän minun muistoksi. Samoin hän otti myös maljan aterian jälkeen ja sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni, niin usein kuin te juotte, tehkää se minun muistokseni. Sillä niin usein kuin te syötte tätä leipää ja juotte tämän maljan, te julistatte Herran kuolemaa siihen asti, kuin hän tulee. Sen tähden, joka kelvottomasti syö tätä leipää ja juo Herran maljan, hän on oleva vikapää Herran ruumiiseen ja vereen. Koetelkoon siis ihminen itseänsä, ja niin syököön tätä leipää ja juokoon tästä maljasta, sillä joka syö ja juo erottamatta Herran ruumista, muusta syö ja juo tuomioksensa. Sen tähden onkin teidän joukossanne paljon heikkoja, sairaita, ja moni on nukkunut pois. Mutta jos me tutkisimme itseämme, ei meitä tuomittaisi. Mutta kun meitä tuomitaan, niin se on meille Herran kuritusta, ettei meitä maailman kanssa kadotukseen tuomittaisi. Sen tähden, veljet, kun te kokoonnutte aterioimaan, odottakaa toisianne, jos kellä on nälkä, syököön kotonaan, ette kokoontuisi tuomioksenne. Muista seikoista minä säädän sitten, kun tulee.